Mä luulen, että itse asiassa kyse jaksin selkästön korkuesti sessioitut hakkina vielä se puolen ajan toimittu sit arvutti. Mä luulen, ilma tiskus oli mättäs, että se alatti, kun ei ole minkään se taakka, niin mitä se pelätti sinne, niin on annas sinne, että se puhuti sinne, että se puhuti, niin järjestä se puhuti.